Mä suosin aina kotimaisia tuotteita ja haluan ostaa myös hyviä, vahvoja suomalaisia brändejä, koska ne vois vaikka pärjätä viennissäkin, ja toisaalta niin mä en tykkää näistä kaupan merkeistä, koska ne mun mielestä vie suomalaista ruokakulttuuria väärään suuntaan. Arvot näkyy suomalaisten kuluttajien lautasella koko ajan yhä enemmän. Mun mielestä suunta on oikea ja suomalaiset on ruvennut kiinnostumaan yhä enemmän siitä, mitä suuhunsa pistävät. Ja nythän me ei puhuta tässä mistään semmoisesta hifistelystä, että ollaan jotenkin malliolentoja ja syödään just jotenkin oikein, vaan paljon isommasta linjasta, että ylipäätään mietitään sitä, että mitä me syödään. Suomalaisen maataloustuotteen kannalta se varmaan paremman mahdollisuuden, että jos kuluttaja kerran arvostaa kotimaisia tuotteita, niin hyvillä alkuperämerkinnöillä pystyy varmistamaan, että se tuote on kotimaista alkuperää. Niin suomalainen ruoka tulee olemaan huippukysytty tuote maailmalla, jos me osataan rakentaa tämä brändi oikein. Pitää pärjätä tällä jäljitettävyydellä, laadulla, tuoreudella, maulla ja muilla tämmöisillä laatuominaisuuksilla. Bulkkituotannolla me emme pärjää. Ja nyt jo tuolla on Aasiassa, Yhdysvalloissa, Eurooppa, EU, maailman suurin talousalue. Siellä on satoja miljoonia ihmisiä, jotka haluaisi ostaa nimenomaan sellaista ruokaa, joka nyt on se sitten oikein tai kuviteltuna niin hiukan terveellisempää, varmasti puhtaampaa. Eli mä olen ehdottomasti sitä mieltä ja ajan Euroopan parlamentissa omasta puolestani tiukempia alkuperämerkintävaatimuksia. No voi olla, että jonkin verran kustannuspaineita on, jos pitää tarkemmin merkitä, koska se vaatii tietysti vähän prosessien muuttamista, mutta jos kuluttaja on valmis maksamaan, jos ne kerran haluaa merkintöjä, mikä on ihan hyvä asia, niin mä luulen, että myös kilpailukin pitää omalta osaltaan huolta siitä, ettei se kustannusvaikutus ole kovinkaan suuri. Meillä on niin lujasti sementoitunut sinne suomalaiseen taajamaan tämä kahden keskusliikkeen malli. Meidän täytyy saada siihen lisää valinnanvaraa ja sitä kautta, ja myöskin mä uskon, että ne hinnatkin pikkusen putoo. Nyt tämä uusi eurooppalainen yhteinen maatalouspolitiikka, joka nyt on loppusuoralla päätöksenteko, parlamentti päättää siitä nyt maaliskuun 3. viikolla täysistunnossa omalta osaltaan, ja sen jälkeen mennään tuonne pitkälle syksyyn neuvotteluissa komission neuvoston kanssa, niin se tulee suhteessa, kohtelee suomalaista maataloutta huomattavasti paremmin kuin useimpia muita eurooppalaisia valtioita. Me voidaan oikeasti ottaa tästä läheltä siihen lautaselle ihan kaikki.